Hyvää huomenta täältä Raumalta. Niin se kiekkokausi on jälleen pyörähtämässä käyntiin. Ollaan tosiaan tullut tänne Rauman äijän suolle ja Kivikylän areenalle katsomaan, että mikä tapahtuma tämä pitsiturnaus oikein on. Lähdetään katsomaan. Kivikylä-areenalta tuttavallisemmin Äijäsuon jäähallista on tänä kesänä vaihdettu viimeisiin kukkipäkin poistaneen. Modernimman tyylisiin kääntötuoleen ja kyllähän se tälleen kokeiltuna täytyy sanoa, että kyllähän näillä kelpaa istuskella ja kuunnella kuin poppiraikaa. Tietysti keskittyykin jääkiekon ympärille, niin on pitsiturnaus paljon kaikkea muutakin kuin pelkkää kiekon perässä luistelemista. Ja totta kai oleellisena osana tällaisena kesäpäivänä on myöskin hauskanpito yli seurarajojen. Tässä ihan vieraisella parkkipaikalla voidaan nähdä tämmöistä pientä camping-henkeäkin ja täällä on mölkyheittoa ja muutakin yleistä viihtymistä hyvän aurinkoisen päivän merkeissä. Tappi pysyy.